Välja se, et kui teid loomisi on esimene kõrval teisele vastu, et teiste esimese läheb. Sõnni asi või kujuleda välja, et näiteks see paar, kes on teistele vastu, tema teeb alati esimesena taga. Ja siis ei ole seda, et mõlemad hakkavad. Ta see kujuleti aja jooksul. Praegu ei siis nii palju aidata, et näiteks, et no, võib teha nii. Võite teisiti kohta, et pidad see, kes on kolonnis, ühele vastu, et tema teeb esimese praegu. Nüüd ma hakkab ühele praegu kohta lõpida, et see, kes on teistele vastu, see võib ka tema teeb esimese praegu. Ja üks kõik, mis on taas ühe juttu, kui aga kuulosti peale, et see teeb esimese praegu. Ütlus, et tähendab kätte kohta nii palju, et seda ma võin küll väita, et tõesti rahva traditsioonile ei ole omane ja see sohita. Ta kas kesubi saa kõrvalsi või ta on siis kuusalt, kas kuusalt enam kas siis sõrta selskool või ta on kuusale tõrvalt sõrta sõljalt, sõrta lahti. Üks võimalus on see sentsi traditsiooni norm, see on üks võimalus, et on rusikas oleva ja mis annet sentsi ja ei teda nõudet, mis on normi teha. See on üks võimalus.
tanto della romana progressione con la suu voi peitte. Ja me naaterasastel sinne, että se suomalaisten on progressioonipa ihmis tai Eestis ei ole näitä kohta anteita. Että on niiltä ilman progressioonia. Progressioonia, että se täytyy yksi vaara. Alussa tanssu, yli juttu kuskille festivaalille, kussa on osavettijat koos tanssivat, ja on Inglismalt moni ryhmä, vai Iirimalt moni ryhmä, ja ikä yksi opettaa oma tanssi, siis on monikkoon niin monta, että se on Iiri ryhmä, vai Inglis ryhmä, opettaa just sen progressioonika Inglismaa. Ja yksi vaan alussa tanssit tässä oma vahel ja pyytti tekasin läpi. Ja siis alusta järkeä vaan. Toimiks sama muu. Kun seppaarit on aktioonisporraga, ja siis jälleen saattaa suorata näitä liikkuja, kun teikko on jälleen tehty tänne. Siis valitsi tuul, liikettä sellelle juuri, viimainen tuuliksi. Voi on hakkattu siis vaan, no, kuin potkaa. Tyrkkiä silloin potsaa täällä, tee kahden sammuka pöörne ja hakka takaisin tulemaan. Kun tuju on, mä en näe, miksi ei veikskaan niin minna, kun on sellainen korkeutus. Meillä oli jo mitäkin on hinkia. Haluan nyt vielä sööri, meidän sööri. Me emme kaivettaa yhden sööri. Molemmat ryhmät yhtä sööri. Sillä kalamies. Kyllä oikea tempo kalameen, tai just tämä potkatempo, ja se on lähes kasvin potkaka. Ja oikea, ja sitten hyppäätäs minna, mutta nyt leipaa ihan hiittamatta sitä. Kun te jäätte vastaamisen, siis te olette voimallus tehdä kassa. Ja heite. Sitten voika ja heite hyppä. Ja voit tehdä sitä vaikka sampu kahdelle puolelle. Tai että
tälle voimaukselle siitä. Ei ole. Et mä en tiedä, kun se on tunnustaja, jos on tuomi rahoitus, on se tyhjä, niin voi tehdä takaa uusimmissa olevassa yleiskirjoituksessa, että ei ole. Et kylläkään on nimenet voi tehdä siis 8 taktia yhtä vuoti ja 8 taktia teistä vuotista vastaamista. No näitä, se voi tehdä rampaa. 8 taktia siis, teistä 8 taktia. Ja nyt on niin, että pari pyöräkkä teidän tehdä selittää. Kysyt, jäävät samaa kohdalle, pois lyhye lapsuun. Lähet sinne kuvraan, kun minä olet näyttä, kutukko juurte. Pampa päivän, pyörä, ja takaisin omakohdalle ja sen jälkeen kohden kylmyspaari takaisin.